minkä takia hän oli loppuihin. Niin. Koska Razzle kuoli auto-onnettomuudessa ja ei ole enää mitään syytä jatkaa ilman tota, yksi jos yksi jäsen olisi niinku lähtenyt tai kuollut, niin tota, mä en sano, että me jatketaan sen jälkeen. Ja Sami lähti bändistä heti sen jälkeen kuitenkin. Ja kaikki oli sen verran pois tolataan, että jos me olisi jatkettukin, niin siitä olisi tullut niinku järkeä. Ikävä kyllä, koska se on vaikea saada, jos sulla on yksi hyvä bändi elämässä, on tosi hyvä tsäkä. Mutta nyt meillä on hyvä fiilis, koska meillä on uusi bändi. Ja eka kertaa hän on hänemmässä jälkeen. Se on oikeastaan kiinnostavaa kohta 10 vuotta, koska sen jälkeen on ollut vaikea päästä juttuun kiinni. Ainoa maailmalla tunnettu suomalainen rockbändi, vaikka sen hajoamisesta onkin kulunut jo lähes 10 vuotta. Sen sijaan klassisen musiikin puolella suomalaiset ovat menestyneet mainiosti. Vain eräinä esimerkkeinä mainittakoon Gotuuni, Salonen, Saraste ja Salminen. Ikävä kyllä, koska no. Suomessa oli on niin paljon kovia bändejä kuin Hurricanes. Remmo ja Hurricanes oli yksi parhaimpia bändejä koko maailmassa mun kirjassa. Ja, Dave Lindholm ja Rock and Roll Band ja muut projektit. Ja, joo, ja sit kanssa se Wigwam, oli... Wigwam on yksi, vaikka ne on vielä kasassa. Kiitos luojan, hyvä uusi LP. Ne vaan pääsee ulos sieltä jostain syystä paljon. No sitten on kanssa silloin, kun mä olin Los Angelesissa 87-90, siellä kävi kaiken näköisiä suomalaisia bändejä, jotka muutti sinne vähäksi aikaa. Sitten jos se jutut alkanut toimimaan pari-kolme kuukauden sisällä, niin pakkas kapsekkiin, se lähti takaisin Suomeen taas. Niin kuin, että jos et sä jaksa mennä niin kuin koko matkaa, niin turha yrittää. Niin, siis pitää olla, niin kuin, jos se on kaikki tai ei mitään. Mä lähdin periaatteessa sillä perustalla, että niin kuin kelattua tuo, meillä on suomalainen bändi, joka lähti maailmalle. Me oltiin suurin osa suomalaisia, rumpali oli englantilainen, alkuperäinen rumpali ruotsalainen, sitten vähän suuri englantilainen. Kuitenkin me haluttiin vaan lähteä duunaan juttuun, niin kun Suomessa on vaikea tulla toimeen musiikilainoista. Ja alettiin, niin kuin me on mitään Suomeen vastaan, mutta alettiin, niin kun haluttiin laajentaa skaalaa. Ja yleensä niin kuin, mä haluaisin vaan olla rock and roll laulaja ja hyvässä rock and roll bändissä ja tehdä elantoni sillä. Ja on, se on ideaalinen tilanne, jossa pystyt elämään tekemällä sitä, mitä sä rakastat, toteuttaa itseään ja olla ammattilainen taiteilija. Ei se parempaa voisi toivokkaan, no mihinkään Hollywoodin lähdetty miljoonien perään, niin kuin jotkut kelaa, että se on ihan niin kuin siitä kiinni, mitä sä tsiikat juttu. It's mind over matters. If you don't mind, it doesn't matter. Oletko vähän ikään kuin Iski Salomaan jalanjäljellä täällä? Anteeksi, kuka? Iski Salomaan, kuka se olikaan? Mä unohdin nimi menneisyydestä, mä muistan tätä. Iski Salomaa. Sen näin Iski Salomaa. Mä unohtan nyt kirjailijan. Merisuukosta olen kulkenut vaikka missä. Olen käynyt napiuttissa, lousissa, retulaatissa, Miamissa. Olen kulkenut merkä ja mantereita ja Alaskan tuntureita. Johon kaikkialla huli vili tyttäret muistaa lännellä. On aina helpompaa pysyä kotona kuin mennä maailmalle, mutta jos haluaa menestyä, täytyy lähteä länteen. New York on maailman kaupallisuuden keskus, ja tänne tulevat kaikki ne, jotka haluavat myydä itseään ja kykyjään, ja jos täällä menestyy, menestyy aivan missä tahansa. Joo, yeah, you can make it in New York, you can make it anywhere, they say. Niin ne sano. Tämä on aika kova kaupunki tulla toimeen. Mä diggaan siitä, että New Yorkissa niinku
todellisuus päin naamaa. Niinku. Joka päivä niinku, ihmiset sanoo, että se on helvettiä ja kauhean stressiä. Mä diggaan siitä, no kodittomat esimerkiksi, sä niinku siitä tulos, niin sä tiedät, mikä on maan tilanne. Niinku. Ettei tässä niinku voi paeta todellisuutta. Ja mä diggaan siitä, se on hyvä työympäristö sinänsä, että niinku, verrataan esimerkiksi Los Angelesiin. Siellä on kaikki niin niinku, erillään toisistaan. Los Angeles. Sammihan asuu pari vuotta. Kolme vuotta. Joo. Se voi asua kuplassa erittäin helposti, kun sun ei tarvitse nähdä mitään. Se voi autoin, että kymmitestä huoneistosta toiseen, pienestä huoneistosta toiseen auton kanssa. Et ei sun tarvitse nähdä siellä mitään, mikä olisi liian sokeeraavaa tai herättäisi sua pikkasen. Se on täällä sitä, että pystyy millään välttelemään ollenkaan. Se on koko ajan sulla viedä koko juttu. Tämä oli ennen aikoinen Electric Circus, tämä soitti Jimi Hendrix, Cream, Rolling Stones, kaikki on soittu. Tämä talo, tämä koko talo tässä näin. Nykyään tämä on alkoholisti ja narkkareiden rehab center. Sopii hyvin kuva. Toiskin on taas jo kaudella kylmässä pakkasessa, mutta se on todellisuutta. Kohta myös Suomessa. Siellä matkitaan näitä jenkkilisiä muotia, niin kohta on enemmän ja enemmän kummeja. Tämä on Trash and Boardville, kuuluisa vaatekauppa. Joka on nykyään liian kallis, kuten kaikki muut. Suomessa on ainakin hyvä terveys. Siellä voi mennä. Sieltä ei niinku käännetä pois sairaalasta, jos sä oot kuoleman kielessä. Täällä kysyy, onko sun vakuutus. Ja se sulla on, niin ei mene toiseen sairaalaan, vaikka jättyä niinku kuolee seuraavan minuutin sisällä. Niinku. Se on sairasta. Mä en ole niin varma, mitä nyt tässä tulee tapahtumaan, kun se Clinton pyritään muuttaa asioita, niin se kongressi on se taas sitä vastaan. Ja se on korruptio ja rahan määrä, ja sen takia se koko juttu niinku, niin tämän mäntyä niinku, alun perin, se on vaikea kääntää sitä enää, kun jengi on ahneita ja ne on tottunut saamaan tiettyjä määriä rahaa ja ne haluaa lisää, mitä enemmän niillä on, ja kukaan ajattelee, niinku, ihmiset ne on mennyt niin pitkälle alkuperäisestä niinku, siitä, kun täällä oli Intiaan, asuu teltoissa. Ja kyllä, nyt siis on maanjäristys, sen asuu teltassa, ne ei ole mitään freeway on siellä romahdan aaltojen päällä ja sata ihmisiä kuolee. Niin kuin, se on niin kuin maapallon reaktio siitä, sitä vastaan, mitä ihmiset on tehnyt siellä. Se on, että oh yeah, sä luulet, että sun ei tarvitse pelätä mitään, sä jäädät turvallisesti kupassa. No, tsiikat tätä, bang! Nyt se on niin kuin luonnollinen reaktio siihen, mitä ihmiset on tehnyt maalle. Mm-hmm. Niin kun ne rakentaa taloja toisilta päälle ja freewayta ja muita. Sitten yhtäkkiä lue bam, että muistat sä, että tässä on niin kaikki mitä tehdä. Ne polttaa sademetsiä. Ja mä oon ihan varma, että siellä on jonkun kalan jossain osassa tai joku kasvi jossain, josta ne pystyy löytämään parannuksen kaikille niin syövälle tai aidsille mm-hmm. tai tuolla, jota ne polttaa koko ajan. Tuhonen metsiä joka päivä. Eläinlajeja kuolee, jotka ei koskaan tule takaisin enää. Et, niinku, ja jengi, ihmiset silti jatkaa tätä tuhoamista, planeetan tuhoamista. Et, siinä ei ole mitään järkeä. Se on ihan järjetä. Niillä ei ole mitään väliä. Ne, kukaan ei välitä. Ja sen takia useat ihmiset välittää, mutta se ei tarpeeksi ihmisiä kelaa tuollaisen juttu. Ja sen takia se jatkuu. Se tuhotaan planeettaa niin kuin meidän ilmaa, jota me hengitetään periaatteessa. Ja kuten pian varmaan tulee, ei maapallon varmaan yhtäkään pisara vettä, mikä on saastunut. Jengi tulee tappelemaan vielä vedestä tulevaisuudessa, eikä kaukana myös. Suomalaisrokkareiden vaatimaton menestys maailmalla, vaikkapa ruotsalaisiin verrattuna, ei kuitenkaan johtune geneettisistä tekijöistä, sillä pärjäsivät hän Jefferson Airplanein Jorma Kaukonen ja Weather Reportin superbassisti Jaco Pastorius vainaa suomalaisesta sukupuusta huolimatta. Se oli paras. Se oli pahin jätkä, mitä ikinä oli vastassa. Se on siinä kaikki. Se on ihan uskomaton. Se mä näin sen eka kerran, kun mä ostin mun eka basso vuonna 77, mitä se oli. Mä näin Weather Reportin, silloin oli laivina kulttuuritapaus ja muuta. Ja 8 rivi suoraan sen edessä. Ja putosin pallin, että pitäis enemmän kytä. Se oli paras, mitä ikinä oli. Se oli Charlie Parker bassossa, John Coltrane bassossa, se on ihan sama juttu. Se teki juttuja, mitä kukaan ei aikaisemmin tehnyt ja kukaan ei ikinä pysty tekemään. So, God bless. Wait for my daddy-o.
Nothing going to be whiskey in the jar. There you go. Hanoi rocks, mate. There you go. Here's some bandy. Band of Mandy opening on Demolition 23. Sam Yasso, Mike Monroe, Jay Henning, Jimmy Clark. Jay Henning kitaristi, Jimmy Clark rumpali. Tää tuli kasaan tosi hyvin, että löydettiin tää kitaristi ja rumpali, jotka just sopii täsmälleen. Että kaikki on hyvä, niinku voimakkaita persoonallisuuksia. Bänditilannetta on tässä aina etsinyt pitkän aikaa, ja kun se sattuu tulemaan ja on veriveli mukana, niin se on aina strongimpi, voimakkaampi dynamo. Se on, joka päälle voi rakentaa, ja on mennyt niin paljon kaikkien läpi, että joka tuntee, että se on tosi harvinaista, ja se on arvokas suhde. Joo. Siitä. Kiitos. Ja nyt näiden nykyajan lännelokareiden uuden bändin, Demolition 23 debuttilevy on valmistunut, ja se tulee myyntiin ensin alkukesästä Japanissa ja myöhemmin muualla. Niin ikään keikkakierto alkaa Japanista, ja ilmeisesti siksi, että siellähän Hanoidenkin suosio oli suurinta. Nassi lähti terveiseksi. Soitti just 5 minuuttia nyt. Joo. Wow. Puhutaan vieläkin Nassen kanssa. Soitti just 5 minuuttia sitten se menon vanha kitarista sun muuta. Se on Lontoossa. Se on just tehnyt oman levyn Cheap and Nassin kanssa. Pidetään yhteyttä me kolmista. Me oltiin kadulla silloin, kun hän on Rocks aloitti, kun me oltiin 16-vuotiaan. Me asuttiin rappukäytävissä jonkun puoli vuotta sun muuta. Minen, Nasse ja Makke. Meillä on aina ollut kaikista vahvimmat siteet keskenään. Yeah.